Tällä videolla puhutaan tästä takana olevasta satelliitista. EarthCare on Euroopan avaruusjärjestön seuraava ympäristötutkimussatelliitti. Periaatteessa hyvinkin tylsä satelliitti, paitsi että se ei ole lainkaan tylsä satelliitti. Kerron tällä videolla, miksi näin on ja millainen tuo laite ylipäänsä on. Ei muuta kuin keittäjähattu päällä tutkimaan tarkemmin. Laite tosiaan on nimeltään EarthCare ja sen tehtävänä on mitata avaruudesta maapallon pilvikerrosta kolmiulotteisesti sekä myös maapallon avaruuteen lähettämää lämpösäteilyä. Kaksi erittäin tärkeää asiaa, joista on hyötyä ennen kaikkea nyt, kun mietitään ilmastonmuutosta ja sen, kuinka se menee tästä eteenpäin ja millainen on maapallon tilanne juuri nyt tällä hetkellä. Siinä on 4 tutkimuslaitetta, jotka tulevat mittaamaan näitä asioita. Ensinnä on japanilaisten tekemä tutka. Se mittaa erittäin tarkasti näiden pilvien kolmiulotteista koostumusta, eli pystymme näkemään suoraan maapallon pilvien sisälle ja mittaamaan, miltä nämä pilvet näyttävät koko maapallon laajuisesti. Toinen tärkeä mittalaite on LIDAR, eli laser-säteitä ammutaan kohti maapallon pintaa alaspäin sieltä. Ei mitenkään vaarallisia, ne ovat ihmisille täysin vaarattomia, mutta laseria tulee siis satelliitin tuolla toisella puolella olevasta teleskoopista alaspäin, ja kun se heijastuu takaisin ylös teleskooppiin, niin pystytään mittaamaan, kuinka korkealla pilvikerros on ja millaisia hiukkasia sen yläpuolella on. Ja kolmas laite on kamera. Se on erittäin tarkka näkyvän valon ja infrapuna-alueella toimiva kamera, joka mittaa tai kuvaa lähinnä maapalloa siinä alapuolella, jotta tiedetään täsmällisesti, missä nämä pilvet on ja minne LIDAR myös osoittaa. Ja radiometri, joka mittaa sitä, kuinka paljon maapallo lähettää lämpösäteilyä avaruuteen. Eli pystymme mittaamaan sitä, mikä on se määrä auringosta tulevaa säteilyä, joka osuu maapalloon, tai siis se, joka lähtee siitä takaisinpäin, eli kuinka paljon jää ikään kuin tänne maapallolle. Laite on ainutlaatuinen. Vastaavan tyylisiä satelliitteja ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Ja tämä on tosiaan Euroopan avaruusjärjestön Earth Explorer-satelliittien sarjan tuorein jäsen ja sen kaikkein monimutkaisin ja isoin satelliitti. Satelliitti on tehty jo 15 vuotta ja ei mikään ihme, nimittäin se on erittäin monimutkainen ja lisäksi tuossa tuli väliin sellainen asia kuin korona ja Ukrainassa oleva Venäjän hyökkäyssota, nimittäin tämä oli tarkoitus lähettää Soyuz-raketilla Ranskan Guajaanasta, mutta niinpä nyt ei voi tehdä, vaan tämä lähetetään avaruuteen nyt toukokuussa Vandenbergistä Falcon 9 raketilla. So we will start packing, or so we are packing. It's not only the satellite. There's a bunch of GSE coming with the satellite that also needs to be transported to the launch site. Yep. This is already ongoing. It will be finished until end of February, beginning of March. Then we will move the satellite to Munich, to the airport, by a truck. From there, it will be flown with the Antonov airplane to Vandenberg in the US. We'll arrive there on the 10th of March. And then we will start our launch campaign, which means we do a last checkout of the satellite. We do some last modifications on the satellite, like the perching is modified. We have to remove the so-called red tag items, yeah, that should not be flown. This has to be removed. We have to fill the satellite with propellant, with hydrazine. There will be about 300 kilo of hydrazine being pumped in. And then yeah, some last functional testing to see satellite is still healthy. And then we mate with the launcher and we fly in May. Indeed. Tuloksia satelliitista odotetaan aika nopeasti sen jälkeen, mutta näitä ensimmäisiä tuloksia, niiden perusteella satelliittia kalibroidaan ja säädetään ja varsinaiseen havaintotyöhön. Tämä alkaa vasta ensi vuoden alussa. Ai niin, kiinnostava satelliitissa on myös se, että se tulee lentämään varsin matalalla kiertoradalla hieman alle 400 kilometrin korkeudessa. Noilla korkeuksilla on hieman ilmakehän rippeitä vielä jäljellä, joten satelliitin vauhti hidastuu radalla ollessaan hieman enemmän kuin korkeammalla olevissa satelliiteissa ja sen takia siihen on täytynyt varautua. We have a very slim aerodynamic design. Usually you would have a satellite platform and you put the instruments on the side.
due to the drag that we still have, we had to put them, stack them on top of each other. Moreover, the solar array, which is on the back, will deploy in the downwards direction. So we have a very long, 17-meter long satellite in the end, which has, the, let's say, the minimum possible air drag. Ja mitä tulee suomalaiseen osallistumiseen, niin sitä on itse asiassa hyvin, hyvin vähän. Mitään isompia osia ei ole, vaikka 74 erinäköistä yhtiötä on osallistunut satelliitin tekemiseen. Sen sijaan Suomesta osallistutaan kyllä satelliitin tekemien havaintojen validointiin sekä sen tieteelliseen työhön, mikä sinällään ei ole ihme, koska tämä mittaa aerosoleja avaruudesta, ja aerosolithan ovat eräs suomalaisen tutkimuksen keihään kärkiä. No, tämä pienenä huomiona tähän loppuun, ja nyt yhdistän itselläni takaisin Friedrichshafenin kauniita loppusanoja varten. Sellainen on Öfkeä.